Eli täällä aamussa haastattelussa Heikki Kujanpää elokuvan Suomi hauskin mies pressinäytöksessä. Ja kertoisitko hieman tietämättömille, että millainen elokuva oikein on kyseessä? Kysymyksessä on ehkä nimestään huolimatta kuitenkin draama. Tämä kertoo työväenteatterin johtajasta, joka vangitaan ja joutuu pahamaineiselle Isomjölön saarelle, kuolemansaareksi kutsutulle paikalle, jossa hänen toverinsa viruvat jo lähes nälkäkuoleman partaalla. Ja hän herättää siellä huomiota, koska on Suomen hauskin mies, tunnettu kolmesta rooleistaan, jolloin komendantti keksii pyytää tältä mieheltä ja hänen ryhmältään huvinäytelmän, koomisen esityksen. Jos se naurattaa komendannin vieraita, niin heitä ei ammuta. Joo, all right. No sitten Helsingin kaupunginteatterissa pyörii parhaillaan myös tämä ohjelmasta näytelmä samasta aiheesta, niin mitä voit kertoa näiden kahden version eroista? No, siis teatteri on niin puhdasta sitä omansa, eli siinä on se nyt hetki on hyvin tärkeä ja siinä on myöskin näyttelylle enemmän tilaa ja meillä on myöskin materiaalia siinä paljon enemmän. Siinä on myöskin neljä henkilöä, joita esinyt tässä elokuvassa. Ja teatteri on väline, jossa me ei tarvitse kertoa asioita päähenkilö keskeisesti, vaan siinä nousee esiin ihmisten väliset suhteet. Ja sekin on tavallaan on yksi tekijä, mikä erottaa teatterin elokuvasta. Mutta molemmissa on tietysti yhteistä se, että se herättää tunteita, sääliä, kauhua, naurua, näitä teatterin perustehtäviä. Ja mä luulen, että molemmissa on omat hyvät puolensa. Kun me seurataan elokuvaa, me seurataan aika tiukasti parikan vaellusta sen maiseman läpi ja hänen päätöksiä ja hänen käänteitään. Se on taas elokuvalle tyypillistä. Joo, ja Suosalo on molemmissa. Suosalo on ainoa yhdistävä tekijä niin kuin näyttelijäkaartissa. Joo, no sitten jos jotakuta nyt kiinnostaa käydä katsomassa jompikumpi tai molemmat versiot tarinasta, niin poissulkeeko nämä toisensa vai täydentääkö ne? Nämä varmaan täydentää. Joo. Okei, no sitten mistä idea näihin molempiin projekteihin sitten oikein tuli? No se tuli siitä, että mä oon kyllä kiinnostunut tuo ajanjakso ja tuo hetki Suomen historiassa, joka oli aika synkkä. Siitähän se Suomi lähti syntymään vasta. Vallalla oli aika monen vihan ja koston todellisuus. Ja niin kuin tiedetään, niin vihahan ei kohdistu pelkästään ulospäin, vaan tunkeutui aina myös sisäänpäin. Ja tavallaan ihmiset oli niiden olosuhteiden uhreja. Se ei ollut pelkästään inhimillinen katastrofi, se oli myöskin aatteellinen konkurssi kaikille osapuolille. Ja kun tämmöiseen todellisuuteen tekee elokuvan, jossa niin kun huumorilla ja naurulla on niin kun iso merkitys, että se alkaa niin kun purkaa niitä rakennettuja rajoja ihmisten välillä ja alkaa niin kun herättää myötätuntoa ihmisissä ja tavallaan niin kun, värjätä sen todellisuuden niin kun toisen näköiseksi hetki hetkeltä, niin sen tarinan kertominen on ollut tärkeää. Tämä ei ole niinkään kertomus sisällissodasta tai edes siitä vankileiristä, vaan kertomus elämänhalusta ja teatterivoimasta. Joo, no sitten muutama teknisempi kysymys, eli missä elokuva oikein on kuvattu? Mitä kuvauspaikkoja? Kotkassa ja Haminassa. Joo, no sitten milloin elokuva on kuvattu? Kuvattiin se heinäkuun loppupuolelta elokuun loppuun. Joo. No, viime kesänä. Ja sitten meillä oli yksi päivä vapaata Manun kanssa ja ruvettiin tekemään teatteria. Okei. No mikä mielestäsi oli sitten tämän niin kuin elokuvaversion tekemisessä kaikkein kunnianhimoisinta tai haastavinta? No, haastavinta oli saada nämä vastakkaisuudet jotenkin niin kuin, visuaalisesti niin kuin näihin kohtauksiin. Siis mä rakastan tätä hanketta sen takia, että tässä on nämä ääripäät. On tämä traaginen, kammottava todellisuus, mutta sitten on niin kuin huumoria ja pilkettä, toivoa ja lohduttomuutta, ylevää ja absurdia. Saada nämä niin kuin, tavallaan toimimaan yhdessä.
Tähän tarkoitti sitä, että meidän piti miettiä myös kuvauspaikat niin, että ne jollain tavalla niin kuin kertoo niissä kohtauksissa näistä ääripäistä. Ja haaste ei tietenkään ollut se, että me lähdetään tekemään jäljennettyä todellisuutta siitä, miltä Walt Frankilleri silloin näytti tai mitä kohtauspaikoissa niin kuin ikään kuin oli, vaan lähdettiin niin kuin mielikuvien ja tunnemien pohjalta luomaan sen maailman sellaisen kuin me haluttiin. Joo. No sitten sä oot voittanut alalla 3 Jussi-palkintoa, niin mikä mielestäsi on niin kuin menestyksen salaisuus tai resepti? Mä en ole voittanut niitä, mun näyttelijät on voittanut. Ja menestyksen salaisuus on se, että antaa muille hyvät lähtökohdat ja tekee yhteistä juttua. Ja antaa näyttelijöille myös tilaa ja tehdä omaa työtä. Joo, hyvä vastaus. Sitten loppuun kysyisi vielä, että millaisille ihmisille nyt suosittelisi tätä Suomen hauskinta miestä? No, tämä on ollut mulle jotenkin erityinen hanke, enkä mä oikein osas, jos pitäisi joku nimetä, niin omat lapset ja mahdolliset lapsenlapset. Mutta mä uskon, että tämä kiinnostaa niitä ihmisiä, jotka on jotain lukenut tuosta ajasta, ja niitäkin, jotka ei tiedä sitä yhtään mitään, koska tämä tarinan taso on semmoinen, että se on niin kuin väkevä kertomus siitä ajasta, mutta ei tarvitse tietää yhtäkään yksityiskohtaa. Se kulkee ihan omilla jaloillaan ja toivon, että se on sellaisena myös niin kuin universaalisti ymmärrettävissä. Joo. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja ennen kaikkea upeasta elokuvasta. Kiitos.